No niin, tervetuloa. Ja nyt tämän päivän aihe on aikataulut. Puhutaan vähän kellonajoista ja myös erilaisista muista ajoista. Ja kysyisinkin teiltä ihan ensin. Mä kysyn vaikka Tanisora sinulta, että mikä päivä tänään on? Tänään on torstai. Kyllä, on torstai. Ja mikä numero? 13. 12. 12, kyllä. Ja. Kyllä. Ja mikä kuukausi? Marraskuusta. Kyllä, se on marraskuuta. Eli 12. marraskuuta. Marraskuuta. Haluatko kokeilla vielä vuosi? Miten sä puhut tämän? Mikä vuosi nyt on? 2020, eli tänään on 12. marraskuuta, 12.11., jos haluat sanoa numeroilla. Joo. No, sit mä kysyn vaikka Queen, moi, nyt kokeillaan, kuuluuko sun ääni myös? Saatko sun mikrofonin toimimaan? Ei vielä, ei vielä. Se voi, Quinn, jos kuulet minua, niin voi olla, että kun sä log out ja tulet uudestaan sisään, niin voi olla, että saat mikrofonin auki. No entäs Tuibu, joo. Mitä kello on? Kello on 5. Kello on 5. Mihin aikaan tunti alkaa? Tunti alkoi 5. Kyllä, tunti alkoi 5. Eli kun me puhutaan kellon ajoista, niin silloin, jos kysymys on mihin aikaan, niin sä sanoit aivan oikein, se on 5, 6, 7. Kysymys mihin aikaan. Ja toi, mitä kello on? Kello on 5. Se täytyy muistaa aina, että on 2 eri kysymystä. Hyvä. No, mä laitan tänne. Täällä voitte katsoa. Täällä on 2 erilaista. Täällä on näitä, mitä kello on, paljonko kello on ja sitten milloin, mihin aikaan kysymyksiä. Niin me voitaisiin lähteä nyt kyselemään toisiltamme. Mä kysyn ensin Tanisoralta. Tanisora, kysy sinä Noorilta. Noor, kysy Tuvyltä. Ja sitten Tuvy, sä voit kysyä Queeniltä. Ja nyt mä näen muuten, että Queenillä on mikrofoni, niin ehkä voit vastata. Mutta ensimmäinen kysymys tulee Tanisoralle. Ja mä kysyn sinulta, että mihin aikaan sä heräsit tänään aamulla? Joo, minä heräsin tänään aamulla 6:00. Oo, sä heräsit tosi aikaisin. Joo, kyllä. Heräätkö sä aina yhtä aikaisin? Aina sama aika. Oho, herättävätkö lapset vai herätyskello sinut? Ensin minä heräsin, sitten minä heräsin lapsille. Okei, joo. Koska hän menee päiväkotiin. Sitten mä herätän lapset. Joo. Okei. Soiko sinulla herätyskello? Joo, kyllä. Joo. Hyvä. Kysy joku tällainen kellokysymys Noorilta. Milloin sinä herätä Noori?
Aina tavallisesti mä heräsin kello 7. 7, joo, minulla on lapset vein lapset vaivokotiin ja aina minä heräsin koko yö, koska vauvani hän ei nukku valvo. Vain nukku ehkä 2 tuntia, 1 tuntia ja sitten mä heräsin. Miten sä sanot sen, että on 2 tuntia, 2 tuntia, 2 tuntia, 2 tuntia, sä heräät joka yö monta kertaa yöllä, niin mikä se 2 plus 2 plus 2 plus 2? Joka. Se, toi on ihan oikein, joo, joka yö. Ja sit sä sanot, että 2 tunnin välein. Välillä, joo. 2 tunnin välein. Oho, se on aika raskasta. On. Ja sitten sä viet aamulla lapset päiväkotiin. Päiväkotiin, joo, kyllä. Joo. Ja sitten takaisin kotiin, koska minulla on äitiysloma. Joo. Mihin aikaan sä olet kotona? Olen kotona. Kello 9. Hyvä. Kiitos kysymyksestä ja vastauksesta. Nor, kysy Thuvyltä seuraava kysymys. Milloin herätään joka päivä? Jos menen töihin, herään 7. Jos olen toisa kotona, herään 7:30. Hyvä. Sinulla ei ole lapset? Ei vielä. Hyvä. Ei vielä. Nyt kun Tuivy kuuntelit Nooria, niin voi olla, että et ihan heti haluakaan. Joo. Se on lasten kanssa joskus joutuu heräämään niin paljon. Mutta onneksi lapset kasvavat nopeasti ja joo. Teini-ikäiset lapset rakastavat nukkumista enemmän. Hyvä, selvä, kiitoksia. Sitten sä voisit Thuivy kysyä Queenilta. Katsotaan, jos Queen pystyy vastaamaan. Mihin aikaa haras? Joo, hyvä. Heräsin eilen. Onnistuuko Queen? Saatko mikrofonin auki? Jos Queen ei onnistu mikrofonin kanssa, niin sä voit vastata chattiin. Voimme katsoa chatista. Joo, moi. Okei. Kuuletko? Joo, kuuluu. Joo, okei. Okay. Joo. Voiko kysyä uudelleen, mikä kysymys sulla on? Eli mihin aikaan? Mä heräsin noin kello 6:30, koska mun lapsen on sairas. Me pitää mennä sairaalaan. Niin. Sä menit lapsen kanssa sairaalaan. Joo, onko nyt parempi? Joo, hän on kotona, mutta mä olen sairasloma, hän on kotona. Se on joo. Se on vain yskä ja mikä se on, flunssa oireita. Mutta hän tulee parempi joka. Joo, muita oireita. No hyvä, toivottavasti hän paranee pian. Joo, kiitos. Joo, hienoa. Haluatko Queen kysyä minulta jotakin? Ei tarvitse kysyä heräämisestä, vaan vain joku mihin aikaan kysymys. Mm-hmm. Okei, okay. Miten sun on päivä meni tänään? Miten mun päivä meni? No mun päivä on mennyt ihan hienosti.
Okei. Mutta oikeastaan koko päivä 8 alkaen ei taukoja, niin mä vähän kaipaan taukoja joskus. Pitkä päivä oli. Pitkä päivä kyllä, joo. Kyllä. Mutta ihan hyvin. Joo. Joo, haluatko kysyä jotakin kellonajoista? Mä voin kysyä, mihin aika bossi lähtee keskuksesta? Joo. Mihin aikaan bussi lähtee keskustasta? Se on hyvä kysymys esimerkiksi, jos haluat bussikuskilta kysyä, tai nyt jos mä matkustan, niin mä en mene bussilla, mutta se voi olla, että se lähtee esimerkiksi 15 minuutin välein. Se lähtee aina joka 15 minuuttia. Tai jos lähtee vain yksi bussi, niin ehkä vaikka 1 tai 2. Tai. Mitäs sitten, jos bussi lähtee esimerkiksi 30 minuuttia myöhemmin? Tiedätkö, Queen, miten sä sanot? After 30 minutes. Jos joku tietää, auttakaa. Niin. Tietääks joku, mikä sana? Ymmärrän sinun kysymys. Voisiko kysyä uudelleen? Joo, eli esimerkiksi kello on nyt, katsotaan, se on 17:18. Ja jos se lähtee esimerkiksi plus 30 minuuttia, se lähti sitten 17:48, niin mä haluan sanoa, että bussi lähtee 30 after. Maailmassa. Mikä? Maailmassa. Kahdesta. Hyvä, joo. Se oli ihan oikein. 30 minuutin päästä. Tämä olisi puhekielessä tavallinen. Puhekielessä mä sanoisin, että 30 minuutin päästä. Ja toinen sana, jos tiedät vielä toisen sanan, semmoinen kuin KU. Päästä tai kuluttua. 30 minuutin päästä tai 30 minuutin kuluttua. Niin se, okay. Se sopisi tähän. Joo, hyvä. Kiitoksia. Ja sitten mulla on täällä teille tämmöinen pieni tehtävä. Tää on, laitetaan se vähän isommaksi, niin te näette sen paremmin. Ja otetaan sieltä vaikka ensin Tanisora ja sitten Tuvy. Saatte tehdä tämän, katsotaan, jos tehdään vielä toisenkin kerran. Tämä on pieni peli. Ja nyt hyvä. Nyt Tanisora, sinä katsot tätä vasemmanpuoleista listaa, vasemmanpuoleista juttua täällä. Ja sitten Tuvy, sinä katsot tätä oikeanpuoleista. Ja täällä on korvan kuva. Se tarkoittaa sitä, että sinä kuuntelet. Ja täällä on suu siksi, että sinä puhut. Eli nyt tässä Tanisora ei tarvitse kuunnella mitään, sinä vain puhut. Mutta Tuvy, sinä kuuntelet, että mikä täällä on sama, mitä Tanisora sanoo. Eli nyt Tanisora sano tämä kello. Ja nyt voisi olla ihan hyvä, että me puhutaan tässä harjoituksessa, että vaikka mihin aikaan bussi lähtee. Joo, bussi lähtee kello 12:30. Joo, ja sitten laita sinne vielä se elta. Bussi lähtee 12:30. Bussi lähtee 12:30. Okei. Nyt se on hyvä. Sä sanoit ihan oikein sen. Nyt Tuvy, missä täällä on?
sama. Löydätkö? Sä kuulit, että bussi lähtee 10:30, niin täällä on se sama, nyt sä kuuntelet tämän, niin onko se ensimmäinen, toinen, kolmas rivi? Tässä on rivi 1, rivi 2, rivi 3. Mikä rivi on oikea? Bussi lähtee. Odota ensin. Tanisora sanoi, että 10:30, niin missä täällä on 10:30? Ei 10:30. Eikö se ole? Joo. Joo, eli 12:30 on sama kuin 10:30. Okei, nyt sinä kuulit 10:30. Tämä on oikea rivi. Nyt sinä puhut ja nyt sinä sanot tämän ja Tanisora kuuntelee, missä se on täällä. Eli nyt sinun tehtävä on sanoa tämä. Mitä kello on tai mihin aikaan bussi lähtee? Bussi lähtee 12. Mä luulen, että toi on lyhyt viisari. Tää on varmaan tunti. Kuudelta. Just. Bussi lähtee okay. 6:00. Joo. Nyt mä luulen, että ymmärrätte, mikä treeni tämä on. Joo. Eli bussi lähtee 6:00. Missä Tanisora täällä on 6:00? Onko ensimmäinen, toinen, kolmas, neljäs, viides, kuudes, seitsemän? Mikä rivi? Toinen tässä, toinen numerorivi, joo. Ja nyt sinä puhut tämän. Joo. Bussi menee tassan kello 3:00. Okei. Ja Tuvy, sinä etsit täältä, missä on 3:00. Ja sitten... Ensimmäinen. Joo. Ja sitten puhut tämän. Bussi lähtee... Mihin aikaan? Bussi lähtee 10:40. 4:40. Okei, joo. Nyt mä näytän sulle täällä. Queen, onko mahdollista laittaa sinun mikrofoni kiinni silloin, kun et puhu, sieltä vähän kuuluu ääniä? Niin jos laitat mikrofonin kiinni. Joo, eli nyt Suomessa, jos täällä on viisarit, niin me katsomme sillä tavalla, että 30 minuuttiin asti on yli. Ja sitten vaihtuu sillä tavalla, että taas tämä on vaille. Eli tässä sun pitäisi katsoa, että tämä minuuttimäärä on vaille. Se on vaille. Eli before. Eli mites, kuinka monta minuuttia vaille 11 tämä on? 20. Kyllä. 20 vaille 11. Kyllä, just näin. Se on 20 vaille 11. Eli vähän samanlainen, 15 vaille 12, 20 vaille 11. Joo, aivan juuri näin. Hyvä. Ja nyt Tanisora, missä täällä on 20 vaille 11? Onko? Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi. 4. Joo, ja sit sä puhut tästä. Mihin aikaan bussi lähtee? Joo, bussi lähtee kaksikymmentä viisi vaille 2. Aha, ootas. Oliko vaille
vai? Juli, anteeksi. Juli, niin. Kyllä. Kyllä. Joo, 25 yli. Kaksi. Kyllä, 25 yli kaksi. Okei, Tuivy, missä täällä oli? Mitä sä puhut seuraavaksi? Kuudes. Joo, joo, kyllä. Ja mihin aikaan bussi lähtee? Bussi lähtee 2:00. Joo, mä autan vähän sen. Tasa. Joo. Joo, eli 2:00. Se on vähän samannäköinen 8:00. Joo, menee sekaisin. Sä tarkoitit oikein. Joo, eli se lähtee 8:00. Okei. Okay. Mitäs Tani Sora, mitä sanot? Missä on 8? Ensimmäinen. Kyllä, se on ensimmäinen numero tässä. Mitä sä puhut? Mihin aikaan bussi lähtee? Nyt onkin vaikea nähdä, että kumpi tämä on, mutta mä luulen, että tämä on tunti varmaan. 10 vaille 5. Kyllä. Se on 10 vaille 5. Joo. Entäs Tuivy? Mitä? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Neljäs. Neljäs, joo. Bussi lähtee 7:00. Kyllä. Bussi lähtee 7:00. Entäs Tani Sora? 1, 2, 3, 4, 5. Mikä on 7? Viimeinen. Viimeinen, kyllä. Mihin aikaan bussi lähtee? Bussi lähtee kello 5 yli 1:00. Joo, 5 yli 9. 5 yli 9. Joo. Okei. No sitten Tuivy. Mitä sä puhut seuraavaksi? Joo. 5. Joo, kyllä. Ja mihin aikaan bussi lähtee? Bussi lähtee kello 5 vaille 3. Kyllä, se lähtee 5 vaille 3. Onks täällä 1, 2, 3, 4, 5, 6? Kolme, numero 3. Kyllä, joo. Ja mihin aikaan bussi lähtee? Joo, bussi lähtee 4:30. Kyllä, se lähtee 4:30. Joo, 4:30. Ja vielä täällä olisi Tuivylle. 1, 2, 3. Kolmas. Kolmas. Mihin aikaan bussi lähtee? Bussi lähtee kello 2 vai 2:00? 2:00, kyllä, koska mihin aikaan bussi lähtee, niin 2:00. Joo, se on hyvä. Ja vielä täällä on Tani Sora. Joo, se on 5. Joo, miten sanot tämän, mihin aikaan bussi lähtee? Joo, bussi lähtee 9:30. Kyllä, 9:30. Eli suomalainen ajattelee aina before, suomalainen ajattelee aina ennen. 9:30. Minun kotimatsia täällä on 1 tuntia eri. Joo, joo. Aika monessa maassa se on, että suomalaiset on optimistisia ja he ajattelevat aina tunti etukäteen, eli 9:30 ja sitten se seuraava tunti, before, toisin kuin esimerkiksi Englannin kello 9:30. Se on 9:30. Kyllä. Löytyykö Tuivy, missä on 9:30?
Se on viimeinen, loppu. Kyllä, loppu, finaali, hyvä. Okei, oliko helppo tai vaikea harjoitus? Helppo. Se oli helppo harjoitus, hyvä. Hyvä juttu. No, sitten mä kysyn teiltä kaikilta, että minä päivänä, milloin sä olet syntynyt? Mä kysyn vaikka Queen sinulta ensin, koska nyt et ole puhunut vähän aikaa. Niin Queen, milloin tai mihin aikaan sinä olet syntynyt? Mikä on sun syntymäpäivä? Milloin olet syntynyt? Joo, nyt ei kuulu. No entäs Tanisora, milloin sä olet syntynyt? Olen... Okay. Okei, nyt Queen, ole hyvä. Joo, olen syntynyt 27. syyskuussa. 27. syyskuussa. Syyskuussa, joo. Joo, kyllä. Eli sä olet syntynyt syksyllä. Niin. Kyllä, muistatko kellonaikaa? En mistä. Joo. En mistä. Joo. Selvä. Okei, hyvä. Kiitos. Entäs Tanisora? Olen syntynyt 9. marraskuuta. 9. marraskuuta. Joo. Sä olet myös syksyn lapsi syksyllä. Joo. Kyllä. Entäs Tuivy, milloin sä olet syntynyt? Olen syntynyt 8. helmikuuta. 8. helmikuuta. Joo, okei. Okay. Mä olen syntynyt 4. toukokuuta. Okay. Koska me olemme kaikki naisia, niin emme kysy vuotta, mikä vuosi se on ollut. Hyvä, okei. Okay. No sitten kun tässä on kysymys, mä kysyn vaikka Queen sinulta. Mä haluaisin tavata sut ensi viikolla. Mihin aikaan sulle sopisi tavata sinut ensi viikolla? Okei. Tavataan torstain noin kello, torstain illalla noin kello 16, jos sopii sinulle. Joo, torstaina kello 16. No itse asiassa mulle sopii kyllä ihan hyvin, eli me voidaan tavata torstaina 6. Missä me tavataan? Onko juna-asema sopii sinulle? Joo, juna-asema. Joo, juna-asema on ihan hyvä. Hei, sanoithan sä 4. Okei. Okay. Joo. Eli kello 4. Juu. 4. Sanoitko sä 6? Joo. Tavataan torstain kello 4. Tavataan 4. Selvä, hyvä juttu. Nähdään sitten siellä Nähdään. asemalla. Nyt mulla on tässä tällainen kuva, ja tähän kuvaan mä haluaisin saada teiltä vähän täydennystä. Ja mä kysyisin teiltä, että vaikka mä kysyn vaikka nyt Queen, mä kysyn sinulta ja sen jälkeen saat sulkea mikrofonin, niin sitten taas ei kuulu äänet sieltä niin paljon. Mä kysyn, että missä kuussa, muistatko missä kuussa sä tulit Suomeen? Joo, mä tulin Suomeen lokakuussa. Joo, oliko lunta silloin? Ei paljon lunta. Joo, mutta sä tulit niin aika pimeään aikaan. Joo, on pimeä ja viileä. Niin. Joo, pimeä ja viileä. Miltä se tuntui? Joo, se oli pahalta. Mä tuntin pahalta sitten. Se on mun ensimmäinen aika. Joo, mä ajattelen, että lokakuu on vähän huono aika tulla niin Suomeen, koska kaikki niin lehdet tippuvat ja on pimeää niin ja yö on pitkä. Joo. On tosi eri maassa kuin minun maassa. Kyllä, kyllä. Joo. Okei, hyvä. Kiitos, Queen. Ja nyt sä voit laittaa mikrofoni vähäksi aikaa kiinni. Niin, sitten mä kysyn Tanisoralta. Kun on joulukuu ja on 24.
niin mikä juhla Suomessa, aika monessa muussakin maassa, mutta ei kaikissa, 24. 25. 12. mikä juhla on? Joo. Se on joulu. Joo, se on joulu. No, milloin joulupukki tulee Suomessa? Joulupukki tulee... Elo... Anteeksi. Joo, viimeinen kuukautta. Ja joulupukki tulee 25. No joo, siis toi on oikeastaan niin kuin toi 24. päivä on suomalaisilla se joulupukkipäivä. Mutta muistatko mikä päivä se, mitä me sanomme, mitä me puhumme, mikä päivä se on? Se on 29. No se on oikeastaan, joo, se on sitten niin kuin lähellä uuden vuoden päivää, mutta mä yritän kysyä sitä, että minä päivänä joulupukki tulee, niin mä sanoisin, että jouluaattona. Jouluaattona. Eli minä päivänä. Tämä on sama, minä päivänä sulla on syntymäpäivä. No sitten tämä päivä. On paljon ilmapalloja, serpenttiinejä, ihmiset syövät munkkeja ja simaa. Milloin ihmiset syövät munkkeja ja simaa Suomessa, tiedätkö? Vappuna. Kyllä, vappuna. Se on vappuna. Ja mitäs vielä voisi olla? Tiedätkö joku juhlapäivä Suomessa? Juhannus. Juhannus, okei. Milloin suomalaiset polttavat, vaikka Suomessa tavallisesti on kokko, semmoinen iso tuli? Milloin? Kesäkuussa. Okei. Se on ihan totta, se on kesäkuussa. Mutta sitten jos se on se juhannus, niin miten puhut? Se on joskus se ei ole joka vuosi sama. Se voi olla 25. päivä, 26. päivä, mutta minä päivänä? Kolmasta perjantai. Ei perjantai. Perjantai. Se voi olla sekin, mutta mä tarkoitan, että vain juhannuksena. Milloin ihmiset tekee kokon juhannuksena? Mökille. Menee mökkiin. Kyllä. Joo, voi olla mökillä tai kaupungilla voi olla juhannuksena, vappuna, jouluna, uutena vuotena. Jos on joku juhlapäivä, niin se on aina tämä nä. Hyvä. Joo. No sitten mä haluan kysyä. Täällä on vuoden ajat. Mitäs vuoden aikoja on? Kesä. Joo. Syksy. Kevät. Vielä yksi. Kevät. Joo. Talvi. Talvi. Kevät, kesä, syksy, talvi. Siinä on 4 vuoden aikaa. Milloin sä laitat paljon vaatteita päälle? Talvi. Joo. Ja nyt kun on talvi ja mä kysyn milloin, niin sun täytyy sanoa milloin. Talvella. Talvella. Milloin sä menet uimaan järveen? Kesällä. Hyvä, kesällä. Milloin lumi menee pois ja aurinko alkaa paistaa? Syksyllä.
Joo, mutta sitten kukat heräävät, ne nukkuvat talvella ja sitten ne tulevat keväällä. Keväällä. Ja milloin Queen tuli Suomeen? Supsula. Kyllä, kyllä. Syksyllä. Kuka tuli? Queen kertoi juuri, että hän muutti Suomeen lokakuussa, kun oli tosi pimeää. Niin hän muutti syksyllä, kyllä. Joo. Eli jos on joku kevät, kesä, talvi, syksy, niin me puhumme milloin talvella, keväällä, kesällä, syksyllä. No sitten meillä on vielä vuorokausi. Tiedätkö, mikä on vuorokausi? Vuorokausi on 4 aikaa. Kello 7, kun sä heräät, mikä aika on päivästä? Kyllä, se on aamu. Ja aamulla sä heräät kello 7 aamulla tai 6 aamulla. No sitten kello 12, mikä on? Päivä. Joo. Mitä sä teet päivällä? Päivällä syön lounas. Okei, esimerkiksi. Joo. No, milloin sä menet nukkumaan? Illalla. Illalla. Kyllä. Ja milloin on tosi pimeää? Jolla. Jolla. Kyllä, näin. Nyt meillä on jo aika monta tällaista kohtaa, mitä täällä voimme katsoa. Ja mä laitan tähän vielä vähän, katsotaan tuleeko tuossa. Eli aamulla, päivällä, illalla, yöllä, kun kysymys on milloin. Talvella, kesällä, keväällä, syksyllä, mutta kesäkuussa, lokakuussa. Jos on juhlapäivät jouluaattona, vappuna, juhannuksena, ne on na tai nä. Ja myös maanantaina, tiistaina, keskiviikkona, sen varmasti muistat hyvin. Mutta sitten, jos mulla on täällä, mä laitan vaikka tähän ensi kesä, ja viime vaikka tiistai, niin mites mä sanon? Ensi kesänä, viime tiistaina. Joo, ensi kesänä mä menen mökille esimerkiksi. Mitä sä teit viime tiistaina? Minä menin kaupan. Joo. Minä menin kauppaan. Tai sitten voi olla tämä esimerkiksi, onko nyt sinun mielestä syksy vai talvi? Nyt on talvi alka, koska pimeä. Niin, joo. Milloin sä opiskelet suomea kurssilla Gimaran kanssa? Minä opiskelin vain 3 kertaa, nyt on se oli. Joo, mutta jos on tämä talvi, niin miten sä sanot? Tämä talvina. Hyvä, hyvä. Juuri näin. Koska jos on 2 sanaa, niin silloin tuleekin na. Vaikka on täällä sä näet talvella, 1 sana talvella, mutta tänä talvena siellä on 2 sanaa. Nyt siellä on tänä talvena, ensi kesänä, viime tiistaina. Tiistai on myös normaalisti tiistaina, että se ei muutu. Hyvä, kiitos. No sitten Queen, jos sä saat mikrofonin auki, niin mä kysyn sinulta vielä. Täällä on 1 sana, täällä on joka sana. Ja se on kauhean hyvä sana. Onks sulla joku sellainen, mitä sä teet joka viikko?
onko sulla joku harrastus tai lapsella joku harrastus, joka on niin kuin aina sama päivä? Mä aina menen kaupan, menenkin joka päivä. No niin, se on ihan hyvä. Joka päivä, kyllä. Sitten sä voit niin sanoa joka päivä. Ja toi on kauhean helppo, koska joo, jos joka, niin ei tarvi suffiksia. Se on vaan joka päivä. Onko okay jotain muuta, mitä sä teet joka päivä tai... Minä liikunta aamulla liikun joka päivä. Joka päivä. Onko aamupäivä vai ilta? Aamupäivä aamulla. Joka aamu tai joka aamupäivä voi olla myös. Eli normaalisti aamulla, mutta jos sulla on sana joka aamu. Mm-hmm. Joo. Onko vielä jotakin, mitä teet säännöllisesti? Mä herään melkein sama aika joka aamu. Joo. Puoli seitsemältä joka joo aamu, joka päivä. Niin. Mä herään 6:30 joka aamu. Joo. Oikein hyvä. Minä menen saunaa joka, ei joka päivä, mutta sama. Joo, mä menen saunaan joka iltapäivä, kyllä. Tää muuten, tiedättekö sellaisen, voi sanoa iltapäivisin, aamuisin, päivisin. Oletteko kuulleet? Se on sama. Voi sanoa vaikka, mä kirjoitan sen vielä tähän, vaikka aamuisin. Mä herään aamuisin 6:30. Okei. Nyt puhdistetaan tämä ja mä laitan täältä vielä vähän eteenpäin. Katsotaan, oliko meillä vielä joku juttu. Otetaan tästä jokaiselle yksi tehtävä. Ja tehdään niin, että Tanisora, sinä saat numero vaikka. Katsotaan, mikä voisi olla hyvä. Sä haluat lähteä ystävän kanssa matkalle ja sulla on idea, mikä aika, ehkä jotakin muuta, milloin voisimme lähteä. Ja Tuivyy, sinun kännykkä unohtui kotiin, sinä et muista jotakin kellon aikaa ja paikkaa ehkä päivämäärää, haluat kysyä jotakin. Ja sitten Queenille tulee vielä sä olet myöhässä palaverista, kokouksesta, haluat kysyä sitä. Eli Tanisora, mitä sä sanot, kun sä haluat lähteä esimerkiksi minun kanssa matkalle? Okei. Moi Maria, me lähdetään Espooseen huomenna. Joo. Ja mä laittasin tähän ehkä, että lähdetäänkö Espooseen huomenna. Mihin kellonaikaan sä haluaisit lähteä? Kello 2. Joo, sit mä jättäisin ton kellosanan pois 2. Joo. Onks jotain muuta, mitä mun olisi hyvä tietää? Millä me menemme? Anteeksi, minä en ymmärrä kysymys. Menemmekö autolla, bussilla? Kävelemmekö? Joo, ei ole. Minulla ei ole autoa. Onko sinulla on auto? Joo. Onko sulla auto? Voimmeko? Autolla. Joo, voimmeko mennä sun autolla? Ja tässä tosi hyvä olisi, että jos sä olet tulossa mun kanssa, mun autolla, niin pääsenkö mä sun kyydillä? Pääsenkö mä sun kyydillä? Pääsenkö mä sun mukana? Se on hyvä. Joo, kiitos Tanisora. Sitten Tuivyy, sun kännykkä unohtui kotiin.
et tiedä, et voi tarkistaa siitä. Miten kysyt? Minä päivä laitetaan Espooseen. Ja mihin aikaan? Mihin aikaan? Kyllä, se on hyvä. Minä päivänä lähdetään Espooseen ja mihin aikaan? Haluatko sä selittää, miksi sä et voi itse tarkistaa sun? Sun kanuka unohtui kotiin. Unohtui kotiin. Mä en voi katsoa sitä. Ja, joo, en muista. En muista aikaa ja päivän määrää. Kyllä. Nyt on täydellinen vastaus. En muista aikaa ja päivän määrää. Niin. Minä päivänä on hyvä kysymys ja mihin aikaan? No sit vielä viimeinen Queenille. Sä olet tosi paljon nyt vähän myöhässä palaverista. Mitä sä sanot? Anteeksi, että olen myöhässä palaverissa. Mm. Haluatko sä kertoa jonkun selityksen, miksi sä olet myöhässä? Mä myöhästin bussista. Kyllä, mä myöhästyin bussista. Joo. Niin. Eikä siinä tarvitse sen enempää selittää, se on ihan ok tällä Joo. Hyvä. Hei, kiitos. Kiitos paljon. Toivottavasti tuli jotakin uutta. Asia ei ole. Asia on samaan aikaan helppo ja vaikea. Numerot ja päivät on aina vähän hankalia, mutta sitten me tarvitsemme niitä joka päivä. Tuleeko nyt joku kysymys vielä ennen kuin lopetetaan? Mä haluan tietää, mikä kännykkä tarkoittaa. Aha, se on tämä. Puhelin. Okei. Joo. Joo, kännykkä on sama. Ja mikä on eri minä päivänä ja mitä päivänä? Joo, se ero on siinä, että jos on niin kuin, jos mä kysyn, oliko mulla, katsotaas, no ehkä mä kirjoitan sen tänne. Eli mikä päivä tänään on? Se on, mä vastaan siihen, tänään on tiistai. Okay. Tänään on tiistai. Eli se vastaus on aina perusmuodossa. Joo. Tiistai. Ja se on hyvin konkreettinen tiistai. Mutta sitten kun mä haluan tietää esimerkiksi vaikka minä päivänä, niin se on sama kuin milloin, ja siihen tarvitaan aina silloin, kun se on se päivämäärä on, sillä on joku paikka kalenterissa. Okay. Niin silloin sun tarvii sanoa, että tiistaina. Puhutko englantia? Joo, puhun. Joo, eli silloin tämä on what day? And, okay. Ja sitten tämä olisi niin kuin when. Okei. Okay. Silloin tämä on konkreettinen päivän nimi. Mutta Joo. sitten kun sillä päivällä on paikka kalenterissa, niin. niin sitten se on tämä minä päivänä ja milloin. Okei. Okay. Joo. Niin. Joo. Kiitos päivästä. Hyvä. Hyvä kysymys. Kiitos. Kiitos kaikille. Tuleeko vielä jotakin vai lähdetäänkö viettämään torstai-iltaa? Okei. Joo, kiitos paljon ja toivottavasti nähdään taas. Kiitos, hei hei. Kiitoksia. Kiitos, hei hei.